Terve ja tervetuloa uuden sprinttisuunnistusvideon pariin. Ollaan taas kerran Belgiassa. Nyt ollaan vaan EM-katsastusreissussa. Siellä oli sellaiset EM-järjestäjien viralliset testikisat ja muun muassa Suomen maajoukkue käytti niitä joukkuevalinnoissa katsastuskisoina. Ja tää on semmonen mallisuunnistus edellisenä päivänä ennen ensimmäistä kisaa. Tämä oli itse asiassa myös Belgian maajoukkueella katsastuskisana ja sitten muut pääsi käyttämään tätä mallisuunnistuksena sen niiden kisan jälkeen. Ja tämä maastotyyppi on ehkä sellaista aika samanlaista, mitä oli sitten katsastuksien siellä knockoutin karsinnassa. Ja varmaan knockoutin finaalissa tai noissa erävaiheissakin, mutta mitäs mä niistä tiedän. Sitten henkilökohtaisissa sprinteissä oli enemmän sellaista keskustatyyppistä aluetta, mutta ykkönen oli lyhyt väli ja sitten kakkonen oli tommonen, että oli muutamia vaihtoehtoja, mutta kaikki melko yhtä pitkiä. Mä en vaan aluksi huomannut, tai oli tarkoitus mennä tuolta vähän suorempaan, mutta sitten jotenkin, kun olisi pitänyt kääntyä sinne, se näytti vähän pusikolta, niin en sitten mennyt ja kiersin tietä pitkin. Kolmoselle oli myös pari vaihtoehtoa, vasen tai oikein, mutta tämä oikein näytti kyllä selvästi varmimmalta valinnalta omaan silmään. Ja nelosellekin oli tämmöistä edelleen samanlaista, että melko saman mittaisia vaihtoehtoja varmaan, mutta meni sitten tonne oikealle ihan sen takia, että ei tarvitse käydä tuolla rastin takana kääntymässä mitään U-käännöstä. Eli tosiaan tämä oli mallisuunnistus, niin tämä oli tämmöinen kevyt treeni ihan peruskestävyysvauhilla, mutta ei nyt mitään löntystelyä kuitenkaan. Oli aika paljon porukkaa liikenteessä tuolla, kun kisoissa oli se varmaan joku yli 200 osallistujaa ainakin, niin tännekin oli eksynyt suuri osa paikan päälle. Ja kaikki halusi tietenkin lähteä melko äkkiä heti kun oli mahdollista, niin välillä piti oikein keskittyä siihen, että keskittyy vaan siihen omaan suunnistukseen. Tälle välille olisi kanssa voinut mennä tuolta oikealta sieltä, mistä olisi voinut ykköseltä lähtiessäkin mennä. Eli olisi niinku tuolta tullut oikealta, mutta ajattelin, että en nyt yritä sitä reittiä nyttikään, kun ykkösen jälkeenkään sinne uskaltanut lähteä. Tässä oli ihan mielenkiintoisesti tehty näistä tollasista korkeista maamuodostelmista kiellettyjä alueita, niin toi vähän lisää reitinvalintoja tähän radalle. Ihan hyvä idea mun mielestä. Ne on kuitenkin tollaisia selkeitä, niin ei jää mitään tulkinnan varaa. Tässäkin tämmönen tosi selkeä oikea vasen väli. Mut seuraavalle välille sitten mietin oikeastaan aika yllättävän pitkääkin, että lähdenkö vasemmalta vai oikealta. Sitten vaan jotenkin ajattelin, että ehkä se tuolta oikealta on kuitenkin pikkasen lyhyempi, mutta en tiedä oliko edes. Ja tossakaan ei ole oikeastaan hirveästi väliä lähtösuunnilla, kun joutuu joka tapauksessa toisella rastilla tekemään täyskäännöksen. Ehkä se olisi tuolta vasemmalta ollut tietyllä tapaa vähän selkeämpi, kun tässä joutuu tekemään tällaista pikkupujottelua kuitenkin lopussa. Sitten ensimmäinen vähän pidempi väli siirryttiin tämmöiseen erilaiseen maastotyyppiin, joka oli sitten pikkasen lähempänä niitä henkilökohtaisia kisoja, mutta ei kuitenkaan ihan sellaista. Katoi, että tuolta vasemmalta on varmaan
selkeästi lyhyempi, mutta vähän mä pelkäsin tätä kohtaa, kun katsoin, että toi ei muuten ole asfaltin väri, että tuolla on jotain niittyä varmaan ja ei ole ihan keltaistakaan, niin ei tiedä mitä se oikein on, mutta tää olikin yllättävän hyvä, että taisi voinut varmaan jonkun kartoittajan kynästä olla ihan keltainenkin alue. Niin ihan hyvä, että lähdin tänne. Kattelin tässä sitten pitkällä suoralla, että pari seuraavaa väliä ei tarjoa hirveästi reitin valintaa. Niin ei tarvii niitä sillä miettiä. Tuolla käydään vaan kääntymässä. Sitten tommonen lyhyt siirtymäväli. Ja sitten kuitenkaan se seuraava välikään ei ole mikään reitinvalintaväli. Aika turha pätkä sinänsä, mutta ei se mitään. Että jos toi lähtörasti olisi ollut vielä vähän enemmän tuolla vasemmalla, niin sittenhän tässä olisi ollut ihan mielenkiintoinen väli tämäkin, mutta seuraavakin väli oli tollanen, että oli oikein tekoaidat tehty, mutta ei sitten kuitenkaan, ei niistä ollut sitten mitään iloa tuolla välillä, että kun ei tonne vasemmalle ole mitään järkeä lähteä. Tai aika jännä, että ne belgialaiset käytti tätä näyttökisana, mutta ei sitten kuitenkaan sitä sunnuntai-karsintaa, jossa taisi melkein kaikki muut maat kuitenkin katsastaa ja belgialaiset sitten vaan hölkkäili sen. Ehkä ne oli ajatellut, että ei ne jaksa 2 kisaa samana päivänä, niin parempi tällainen monena päivänä. Siinä oli tekoaidat. Ehkä ne oli sitten tämän mallisuunnistuksen takia rakennettu tonne, eikä sen belgialaisten kisaradan takia. Tai en tiedä, miten päin se on mennyt, että onko ensin päätetty, että belgialaiset kisaa tuolla, vai että ensin päätetty, että on mallisuunnistus, ja sitten belgialaiset on vaan päättänyt kisata siellä. Jos joku tietää, niin saa kertoa kommenteissa. Tää olikin sitten tämmönen viimeinen väli ennen kartan kääntöä. Oli onneksi aika selkeä väli, niin pystyi kääntämään kartan jo tässä vaiheessa. Ja ihan hyvä, että käänsin, kun sieltä tuli aika tommonen pitkä niin sanottu kuningasväli vastaan. Tollaisia välejä kyllä on tällä melkein joka radalla aina. Vaikka tää ratamestari nyt ei ole ihan yhtä hurja kuin se henkilökohtaisesti kisojen ratamestari tuolla näyttökisoissa. Olin siinä jonkin aikaa kattelun reitinvalintaa ja jotenkin sitten päädyin siihen lopputulokseen, että lähden tänne oikealle. Et katsoin, että vasemmallakin pitää käydä aika kaukana viivasta ja sitten pitää mennä vielä aika pitkään tuossa alussa ees taas. En ole tästä nähnyt mitään mittauksia, enkä ole itsekään mittaillut, enkä se enempää analysoinut tätä reeniä, kun live-logsia ei ollut heti tarjolla ja sitten olikin jo ne oikeat kisat analysoitavana, niin tässä jäi toi reitinvalintojen miettiminen vähän vähemmälle. Mutta siinä ainakin onnistuin tossa, että käänsi se karta hyvissä ajoin ja oli sitten päätös tehty jo siinä rastilla. Tuolla loppuvälillä niin en edes siinä juostessa tajunnut, mutta olisi voinut olla ihan järkevää jatkaa tuosta seuraavan pusikon kulman jälkeen suoraan tonne vähän tuosta keltaisen poikki ja tuolta pikkaset niin kuin takakautta tonne kapeille kujille. Se ei olisi välttämättä ollut ihan hirveästi pidempi kuin
tää suorempi valinta ja sitten olisi välttänyt tällä kapeilla kujilla nämä 90 asteen kulmat kokonaan. Ei tullut siinä juostessa mieleen tosiaan tollanen. Ja oli tää varmaan pikkasen ehkä lyhyempiä. Ei tällä ainakaan varmaan paljon hävinnyt. Eli jos tuolta olisi oikealta tullut, niin olisi säästänyt noita mutkia. Tässä ehti hyvin katsoa seuraavalle välille valinnan. Ja se oli osui aika helposti silmää, kun pitää tulla samaa reittiä takaisin. Tai kyllä tuolta taisi joku kiertää ihan isoja teitäkin pitkin kauempaa, mutta kyllä tää tosta suoraan oli varmasti nopeampi. Tai ainakin paljon lyhyempi. Sieltä vaan rastilta kääntö ja samalle reitille takaisin. Eli tosta kun olisi jatkanut tota isoa tietä tonne vasemmalle, niin sieltä olisi löytynyt sellainen vauhikkaan suunnistajan ratkaisu. Jos ei mutkista tykkää, niin olisi voinut lähteä sinne, mutta ei tää nyt niin paha ole tästäkään. Pari 90, niin ei hidasta niin paljon, että noin iso kierto olisi kannattanut. Tuolta oikealta nyt ei, tän oikeammalta ei mitenkään pysty menemään, kun tuolla toi tie poikki. Mä vielä tässä vaiheessa jotenkin ajattelin, että tonne rastillehan pitää mennä tuolta niin kuin vasemmalta takakautta. Sitten mä tässä jotenkin ihan viime hetkellä tajusin, että joo, tostahan näköjään pääsee oikaisee tätä peltoa. Kun meni toi toinen suunnistaja siellä, niin sit mä huomasin toi ja ihmettelin, että miten mä en ollut tajunnut sitä aiemmin. Tää oli tämmönen aika haastava reitinvalintaväli, vaikka tosi lyhyt olikin ja oli tollasia aika hyviä valintoja paljon. Mutta aika pitkään mä mietin, että mikähän näistä olisi nyt oikeasti se ihan optimaalisi. Että kun tossa kevyesti kuitenkin meni, niin oli aikaa miettiä kaikenlaista. Kisassahan tossa nyt olisi vaan ottanut jonkun, joka olisi ensimmäisenä osunut silmään, mutta sitten mä järkeilin se sillä, että täältä pääsee ainakin oikaisee vähän tota peltoa tuolla väliin puolimatkassa ja tuolta vasemmalta olisi ehkä joutunut kiertämään tota vihreätä puskaa jonkin verran. Ja tälle välille katsoin, että on aika samantyyppiset valinnat, vasen ja oikein, mutta toi vasen näytti oleva pikkasen lähempänä rastiväliviivaa. En tiedä, onko se joku optinen harha, kun tuolla vasemmalla on rastin vieressä lyhyempi toi oliivivihreä tommonen kaarros, mutta en tiedä. Ainakin tänne päin oli toi rastilta lähtökin hyvä, kun pystyi jatkaa vaan alamäkeen. Tälle välille oli jo tuolla ohi mennessä miettinyt, että olisiko järkeä kiertää tuolta takakautta peltoa pitkin, mutta sitten mä tajusin, että ei todellakaan, että tämähän on tältä puolelta ihan selkeästi lyhyempi. Tuo oli taas noita, kun kevyessä ohissa alkaa miettiä liikaa.
Mutta sitten ajattelin, että ehkä mä tulen seuraavalle välille kuitenkin kokeilemaan, että jatkan tästä rastilta suoraan ja kierrän tuota taloa ympäri. Mä olin miettinyt tälle välille myös, että lähtisi tuolta jostain oikealta talojen välistä pujottelemaan, mutta aika äkkiä sitten tajusin, että kyllä se tuolta vasemmalta varmaan kannattaa. Ja sitten vaan mietin, että onko toi alku parempi kääntyä takaisin vai kiertää tuosta ympäri. Ja sieltähän toi Norjan kaveri tulikin onnellisena ohi, kun oli tajunnut kääntyä takaisin. Ja mä en tiedä, mitä se mulle tuossa huuteli, mutta kiitos hänelle, kun tuli esittämään melko tärkeää osaa tähän videolle, eli testaamaan reitin valintaa. Tämä loppuväli olikin sitten tosi selkeä, että se oikeastaan ratkaista reitin valinnan lopullisesti, että tuolta oikealta olisi pitänyt suunnistaa kyllä paljon enemmän tällä välillä ja olisi ollut varmaan aika saman mittainenkin. Mulla oli suunnitelmana, että mä jatkan tästä seuraavalta rastilta tätä isoa tietä vielä tuohon seuraavan pikkukujan päähän. Sitten kun katsoin, että toi rasti on tuolla jo vähän tuolla kujan puolella, niin ajattelin, että ehkä se kannattaa vaan jatkaa sitten samoilla vauheilla sinne. Tästä olisi pystynyt oikaiseen kulmaan, en tajunnut juostessa. Mutta muuten tämä olikin sitten simppeli rastiväli, että tänne välikköön tässä oli kyllä pakko tulla, jos halusi tehdä hyvän reitin valinnan. Ja toi väli alku nyt oli vaan tommonen oikea se homma, mikä sitten ratkesi tuolla lipun sijainnilla aika hyvin. Sitten oli vielä yksi tommonen lyhyt oikea vasen väli jäljellä ja musta näytti siltä, että toi vasen olisi vähän lyhyempi, niin päätin sitten hyvissä ajoin, että käännyn tosta rastilta ympäri. Siinä oli toi Ivar National podcastin toinen Ivar, eli Ivar Haugen, suunnistamassa täällä itsekin podcast-haastattelujen ohella. Kannattaa kyllä kuunnella sitä podcastia, jos haluaa suunnistusaiheesta sisältöä kuluttaa. No siitä sitten vielä viimeinen rasti ja loppukiri maaliin ja seuraavana päivänä sitten näyttökisoihin. Ja ei tullut niitä kuvailtua, kun oli sen verran totiset paikat, mutta ihan hyvin meni ja EM-joukkue kutsuu, niin Belgia sitten kohta uudestaan. Kiitos, katsoitte videon, moro!